Tällä videolla puhutaan perusasioita alkoholista, muun muassa mitä se on, miten se vaikuttaa meidän käyttäytymiseen ja mitä laki täällä Suomessa alkoholista sanoo. Videon kuvauksesta tuosta alta löydät timestampit tämän videon eri osioihin sekä linkit faktoihin että myös aikaisempiin videoihimme. Eikä mitään puhetta, ei muuta kuin videon pari. Alkoholi on orgaanisen kemian yhdisteryhmä. Okei, mutta yleensä kun puhutaan alkoholista, niin viitataan vain yhteen alkoholiin eli etanoliin. Etanoli on yksi maailman yleisimmistä päihteistä. Sitä tuotetaan käymisprosessin avulla, jossa sokerista ja vedestä synnytetään hiivan entsyymien avulla etanolia. Näin saadaan aikaan mietoja alkoholeja ja erilaisia alkoholijuomia. Maailmassa tuotetaan vuosittain noin 450 miljardia litraa alkoholia. Se on noin 5 litraa jokaiselle maapallon asukkaalle. Alkoholi imeytyy kehoon ruoansulatuksen yhteydessä ohutsuolen alkuosasta ja vaikuttaa näin ollen koko kehoon, josta keskiössä on maksa ja aivot. Alkoholi vaikuttaa pääosin ihmisen keskushermostoon lamaavasti ja sen vaikutus on suurimmillaan noin 30-60 minuutin kuluttua sen alkoholiannoksen juomisen jälkeen. Vaikutukset on yksilöllisiä ja riippuu niin sukupuolesta, iästä, hormonaalisesta tekijästä kuin ruumin painostakin. Osa ihmisistä on myös synnynnäisesti kerrankään herkempiä alkoholille kuin toiset. Alkoholipäihtymys ilmenee mielialan muutoksina ja estojen vähenemisenä. Alkoholin juomisella haetaan yleensä virkistymistä, rentoutumista sekä estojen poistumista. Pieninä määrinä käytettynä alkoholi voi lisätä sosiaalisuutta ja puheliaisuutta. Toki ne vaikutukset riippuu monesta eri tekijöistä ja ne voi myös olla päinvastaisetkin. Mitä enempi alkoholia juo, sen korkeammaksi veren alkoholipitoisuus nousee ja sitä enemmän aivotoimintaa lamaavat vaikutukset korostuvat. Myös muistikatkot on tavallisia. Jos juominen yhä jatkuu, niin voisi lopulta johtaa tajunnan menettämiseen, eli niin sanottuun sammumiseen. Sammumisesta mä laitan toinen video, linkki löytyy alta. Lähes puolet Suomessa tapahtuvista myrkytyskuolemista johtuu alkoholista. Alkoholin käyttö lisää huomattavasti tapaturmariskejä sekä onnettomuuksia. Se heikentää huomiokykyä, reaktiokykyä sekä kykyä impulssien hallintaa, jonka takia se on merkittävä riski niin liikenteessä kuin muuallakin. Alkoholi voi pitkällä aikavälillä vaurioittaa lähes kaikkia kehon elimiä, joista keskisimmät ovat maksa ja aivot. Suurilla annoksilla voi alkoholi, kuten muutkin keskushermostoa lamaavat päihteet, johtaa koomaan, hengitysteiden lamaantumiseen tai jopa kuolemaan. Etenkin nuorten kohdalla alkoholilla on suuri vaikutus aivojen toimintaan ja sen kehittymiseen. Lisäksi alkoholi aiheuttaa riippuvuutta, lisää syöpäriskiä, heikentää hedelmällisyyttä, vaikuttaa hormonitoimintaan, lisää vyötärölihavuutta sekä kasvattaa sydän- ja verisuonitautien riskiä. Alkoholivaikutukset on yksilöllisiä ja monilta osin arvaamattomia. Sama ihminen saattaa käyttäytyä hyvin eri tavoilla eri kerroilla käyttäessään alkoholia. Alkoholista jopa haetaan käyttäytymisen muutosta, yleensä sosiaalisempaan tai iloisempaan suuntaan. Alkoholi korostaa meidän sen hetkistä tunnetilaa ja ympäristön viestejä. Tämä johtaa usein negatiivisiin käytöksen muutoksiin, erityisesti aggressiivisuuteen. Noin 70% henkeä ja terveyteen kohdistuvista väkivaltarikoksista täällä Suomessa johtuu alkoholista. Syitä väkivallan ja alkoholin yhteyteen on monia. Alkoholi laskee meidän verensokeria, mikä voi johtaa ärtyneisyyteen. Se myös lisää impulsiivisuutta ja laskee harkintakykyä, mikä voi johtaa erilaisiin väkivallan tekoihin. Alkoholi myös lisää steroidihormonien pitoisuuksia, mikä voi johtaa aggressiivisuuteen ja myös geeneillä on oma osuutensa asiaan. Yksi suuri, mutta usein unohdettu tekijä on kulttuurinen. Meillä jo pienestä pitäen opetetaan, että alkoholi lisää aggressiivisuutta. Niinpä humalassa me muistetaan tämä ja käyttäydytään aggressiivisesti. Tämä yhteys on niin vahva, että kun kokeessa ihmiselle on salaa juotettu alkoholin tuo juomaa, niin pelkkä kuvitelma humalasta on lisännyt ihmisten aggressiivisuutta. Darra eli krapula on alkoholista johtuva heikko olo, joka tulee yleensä alkoholin nauttimisesta seuraavana päivänä. Krapulan oireita on muun muassa hikoilu, nopeutunut sydämen syke, käsien vapina, ahdistuneisuus, pahoinvointi ja oksentelu ja pahimmillaan jopa kouristuskohtaukset. Darra johtuu alkoholin vieroitusoireista. Pahimmillaan oireet on siinä vaiheessa, kun alkoholin pitoisuus veressä lähestyy nollaa. Suurin osa oireista johtuu nestehukasta ja kehon verensokerin laskusta, mutta myös sekaisin olevat aivojen välittäjäaineet liittyy krapulan oireisiin. Osa darran oireista on psyykkisiä. Darraa voi liittyä morkkis edellisen ikan tekemisestä, tai toisaalta ahdistus siitä, ettei edes muista, mitä edellisen iltana on tapahtunut. Krapulaan ei ole olemassa lääkettä, mutta se menee kyllä ohi lepäilemällä. Krapulan vahvuuteen sen sijaan voi vaikuttaa, sillä mitä pienempi alkoholipitoisuus veressä, sitä lievempi on yleensä krapula.
Kumaltumisen myötä onnettomuuksien, tapaturmien ja ei-toivottujen vaikutusten riski kasvaa huomattavasti. Tästä voi aiheutua merkittävä haittaa niin käyttäjille itselleen kuin ulkopuolisillekin. Alkoholi vaikuttaa merkittävästi ihmisen huomiokykyyn, reaktiokykyyn, päätöksentekokykyyn sekä kykyyn hallita hetken mielijohteita. Tilastojen mukaan jopa 40% tapaturmien vuoksi sairaalahoitoon hakeutuvista on päihtyneitä ja 25% tapaturmaisista kuolemista liittyy alkoholiin. Alkoholi vaikuttaa muun muassa kykyyn arvioida nopeuksia ja etäisyyksiä ja on sen takia suuri riski liikenteessä ihan pieninäkin määrinä. Pahimmillaan tapaturmien seuraukset saattaa jättää jäljen loppuelämäksi pysymän vaurion tai vammautumisen seurauksena. Suomalaiset käyttää alkoholia suurin piirtein eurooppalaisen keskiarvon verran, vaikka täällä meillä puhutaankin suomalaisten kovasta alkoholin käytöstä. Tämä voi johtua siitä, että meidän tapa käyttää alkoholia on hyvin humalahakuinen. Alkoholin käyttö myös laskee Suomessa koko ajan. Alkoholin kulutusta mitataan yleensä yli 15-vuotiaiden keskuudessa 100% alkoholiksi muutettuna. Suomessa huippuvuosi oli 2005, kun täällä juotiin 12,1 litraa per nenä. Vuonna 2020 tämä luku oli laskenut jo 9,2 litraa. Erityisesti nuorten keskuudessa alkoholin käyttö vähenee koko ajan. 8-9-luokkalaisista jo yli 60% kertoo olevansa raittiita. Tämä sama luku oli vuonna 2006 40%. Nykyään siis jo yli puolet nuorista ei käytä alkoholia, mikä on tietysti erittäin hyvä asia. Alkoholin haitat on riski terveydelle, mutta harvemmin niitä nautintahetkillä ajatellaan. Alkoholi juodaan enimmäkseen sen sosiaalisten merkitysten vuoksi. Syitä on toki useita ja joku voi juoda masennukseen ja toinen yksinäisyyteen. Se voi aiheuttaa myös riippuvuutta, jolloin syyt juomiselle muuttuu myös fyysisiksi. Alkoholin suuressa roolissa suomalaisessa juhlakulttuurissa ja se usein koetaan tuovan ihmisiä lähemmäs toisiaan. Suomessa suurin osa alkoholikulutuksesta keskittyy viikonloppuihin ja erityisesti lauantai-iltaan. Vuositasolla juominen korostuu kesä-, heinä- ja joulukuussa, eli juhla- ja lomakuukausina. Alkoholin käytön haitoista puhutaan yleensä vain käyttäjän näkökulmasta. Totuus on kuitenkin se, että alkoholi vaikuttaa myös ympärillä oleviin ihmisiin, ystäviin, puolisoihin ja valitettavasti myös lapsiin. Suomessa on noin 70 000 lasta, joilla on päihdeongelmainen vanhempi. Alkoholin muille aiheuttamat haitat voi jäädä helposti piiloon. Rattijuopot toki huomataan sekä alkoholista johtuvat tapaturmat, mutta vaikkapa alkoholin poissaolot töistä johtaa vuosittain miljardien haittoihin. Kotien sisällä tapahtuvia laiminlyöntejä ja pahaa oloa on vielä tätäkin vaikeampi havaita, eikä tästä juuri keskustella. Vanhempien alkoholin käytön takia ihan liian moni lapsi joutuu aikuistumaan liian nuorena ja kantamaan häpeää ja vastuuta, mikä ei heille kuuluisi. Alkoholin vaikutukset ei siis koskaan ole pelkästään käyttäjän oma asia. Alkoholin käyttöä pohtiessa pitäisikin aina muistaa myös ne omat läheiset. Alkoholilla on ikärajat suojellakseen alaikäisiä sen haitoilta kasvuun ja kehitykseen. Sitä ei saa Suomessa myydä siis alle 18-vuotiaana. Sitten taas väkevien yli 22% alkoholijuomien ikäraja on 20 vuotta, ja näitä ovat esimerkiksi viinat, viskit ja liköörit. Samat ikärajat koskevat myös alkoholin hallussapitoa. Sitä saa anniskelualueella ja ravintoloissa kaikkien alkoholijuomien ikäraja on 18 vuotta. Alkoholin välittäminen alaikäiselle on rikos ja välityspalkkion ottaminen eli hakiksen ottaminen katsotaan törkeäksi rikokseksi. Moottoriajoneuvon kuljettaminen on Suomen laissa kielletty, kun veren alkoholipitoisuus ylittää 0,5 promillea. Veneilyn kohdalla raja on 1,0 promillea. Myös moottorittoman ajoneuvon, kuten pyörän ajamisesta humalatilassa, voidaan tuomita sakkoon tai jopa vankeusrangaistukseen, mikäli se aiheuttaa vaaraa toisen turvallisuudelle. Siinä oli faktoja alkoholista. Oliko joku uusi tai yllättävä tieto? Kerro tuolla kommenttikentässä ja tilaa samalla kanava. Me nähdään seuraavan videon parissa. Se on moi!